Tervehdys ja hyvää tätä vuotta. Tosi kätevä muuten näin pakkasilla tämmönen hengitysnaamio, jolla voi suojautua kylmältä. No, ei tästä vuodesta kovin helppoa näytä tulevan. Vauhtia ja jännitystä ja vaarallisia tilanteita näyttää piisaavan heti vuoden alusta. Loppiaisen alla sosiaali- ja terveysministeriö ja terveyden ja hyvinvoinnin laitos pitivät yhteisen tiedotustilaisuuden puolilta päivin, jossa ei kerrottu oikeastaan mitään, mutta saman päivän iltana THL kertoi, että se haluaa lyhentää koronakarenteenin 5 päivään ja STM kertoi, että se haluaa sulkea koulut. No, tällä asialla vissiin mitään kiirettä ole, jos koulut alkavat vasta maanantai aamuna, niin ministerit päättivät sitten pohtia perjantaina illan suussa asiaa. Jotenkin tulee pikkuisen mieleen, että jos koulujen joululomaa on tarkoitus jatkaa, niin sitä olisi kannattanut kertoa loman alussa eikä loman päättyessä, mutta Helsingin kaupunki jo ehti kertoa, että ainakin Helsingissä on tarkoitus mennä maanantaina kouluun ja joku siihen heti huomautti, että nyt pitäisi tehdä tässä tilanteessa päätöksiä, niin eikös tuo nyt jonkinmoinen päätös ollut? Päätöksistä puheen ollen tasavallan presidentin uuden vuoden puheen jälkeen aika moni kiirehti kirjoittamaan ja toteamaan, että NATO-päätösten aika on nyt. Niin, mutta entäs jos se päätös on väärä, niin onko se silloinkin nyt? Tasavallan presidentti Sauli Niinistö puolestaan kiirehti kertomaan tai tulkitsemaan omia puheita ja rauhoittelemaan vähän syntynyttä keskustelua. Siinä mielessä presidenteissä on kyllä eroa, nimittäin Mauno Koivisto aikoinaan kielsi puheidensa tulkitsemisen paitsi medialta, myös itseltään. Kazakstanissa tuli heti kansan nousu, kun bensan hinta uhkasi ylittää 50 senttiä. Minulle huomautettiin, että niin Kazakstanissa on keskipalkka 500 euroa kuussa. En kyllä oikein ymmärtänyt, miten se tähän liittyy, koska silloin kun Suomessa bensahinta nousi 3 markkaan litralta, niin oma kuukausipalkkani oli euroissa 350, eikä silti tullut kapinaa silloin. Työmarkkinoilla on piskuista läpimurron tuntua, kun teknologiateollisuuteen syntyi neuvottelutulos, ja nyt enää jännitetään sitä, että milloin UPM ja Paperiliitto suvaitsevat alkaa neuvottelut, jos suvaitsevat. Meiltä kysytään, miksi ihmeessä serbialainen tennistähti Novan Djokovic änkesi väkisin Australiaan ilman koronapassia. No, Djokovic sattui näkemään kisajulisteen ja eikö siinä lukenut ihan selvästi, että Australian Open. Pysykää turvassa.